Moi. Entisten kommunistien johtama Venäjä jatkaa joka päivä siviilien murhaamista Ukrainassa. Venäjän parhaita kavereita ovat kommunistien johtama Pohjois-Korea, kommunistien johtama Kiina, kommunistien johtama Kuuba ja aseita tietysti myy Iran, jossa naisille ei ole mitään oikeuksia eikä mitään arvoa, jossa toisiajattelijoita hirtetään. Mikä näitä maita yhdistää? Myös se, että ne vihaa USA:ta, tota suurta saatanaa ja kapitalismia. Onkohan nämä kampusten punaiset ja vihreät koskaan miettineet, että kun ne on niin hirveästi USA:ta ja kapitalismia vastaan, niin niiden parhaita kavereita tässä ovat nämä edellä mainitut tämän maailman, tämän päivän hirvittävimmät diktatuurit. Hei, Kimmo, moi. Hei, muistaaksä meidän nuoruudessa oli Suomessa myös voimakas kommunistinen puolue? Joo, ja nehän ei kannattanut demokratiaa, niin halusi kumota sen vallankumouksella. No, nyt niillä on seuraajapuolue Vasemmistoliitto ja se kannattaa demokratiaa, eikö niin? No, näin mäkin luulin ja näin varmaan on. Mutta Jussi Saramo, niiden eduskuntaryhmän puheenjohtaja, sanoi A-studiossa, että poliittiset lakot on ihan okei, koska palkansaajille ei ole muuta keinoa estää hallitusta tekemästä heidän mielestään huonoja ratkaisuja. No mikä on poliittinen lakko? Sehän on semmoinen, että sulla on voimassa oleva työehtosopimus ja sun pitäisi sen mukaista tehdä duunia, työnantaja maksaa sen mukaista palkkaa, niin sit sä lopetat työn, aiheutat vahinkoa työnantajalle, sen asiakkaille, Suomelle, sillä, että sä et tykkää vaikka Petteri Orpon hallituksesta. No eihän se voi olla oikein. Miten se voi olla laillista? Sehän on ihan eri juttu, että omalla ajallaan, vapaalla ajallaan, jokainen saa osoittaa mieltä niin paljon kuin haluaa, saa täyttää Senaatin torin, Kauppatorin, Hakaniemen torin ja osoittaa mieltä. Eli ei voi olla oikein, että on tämmöisiä poliittisia lakkoja. Sä menet lopettamaan työnteon sen takia, että sä et tykkää. Hallitus on vihdoinkin esittää, että poliittiset lakot kielletään. Esittäisikin. Mutta se esittää, että joo, ne on sallittuja, mutta vaan 24 tuntia. Miten sä saat 24 tuntia sitten lopettaa työnteon sen takia, ettei miellytä? Ja ajattele satojen miljoonien arvoiset koneet. Ne ajetaan alas, ne ei pysty tuottamaan suurta vahinkoa. Onhan sitten hyöty, että tuotanto vähenee ja hinnat nousee. Sä oot kyllä semmoinen optimisti. Sä näet joka asiassa jotain hyvää. Täytyy yrittää. Okei, moikka. Joo. Siis nyt A-studios kysytään Satoselta, työministeri, ai te aiotte rajoittaa lakko-oikeutta. No kukaan ei ole rajoittamassa sitä normaalia lakko-oikeutta. Mutta hei Annika Damström ja muut siellä A-studios. Miksi te ette pyydä Milla-Riikka Rytköstä, Jarkko Elorantaa, muita AY-johtajia sinne perustelemaan, että miten se voi olla oikein, että lakkoilemalla, ja on työrauhavelvoite voimassa, lakkoilemalla voidaan estää hallitusta ja eduskuntaa, jotka kansa on valinnut, jotka on saanut valtuuden, tekemästä sellaisia lakimuutoksia, joita ne pitää perusteltuina Suomen kannalta. Siis meillä on yksi mies, yksi ääniperiaate, yleinen äänioikeus, mutta ilmeisesti sitten AY-johtajille kuuluu joku toinen tai kolmas tai viides ääni, jotta ne voi estää eduskuntaa päättämästä asioista. Miksi te ette haasta sinne A-studioon näitä Milla-Riikka Rytkösiä ja kysy niiltä, että miten tämä voi olla demokratiassa oikein? Sitä odotellessa. Kokoomus asetti Alex Stubbin presidenttiehdokkaaksi ja Alexillahan on aivan ylivertainen CV, eli kokemus, ura verrattuna muihin, sinänsä myös hyvin päteviin presidenttiehdokkaisiin. Kun Alex piti keskiviikkona tiedotustilaisuuden ja kertoi lähtemisestään ja näkemyksistään, olen saanut siitä avauksesta tosi paljon positiivista palautetta. Sekä Alexin sanoisiko kannattajilta, eli meiltä omilta, mutta myös monilta muilta eri puolueiden ihmisiltä. Kaikki oikeastaan on kehunut sitä Alexin puhetta ja siinä esitettyjä ajatuksia. Mä tuun varmaan VTV:ssä esittää vielä monta kertaa erilaisia pressavaaliarvioita, mutta aloitan nyt tällä kertaa tällä. Pekka Haavisto saa ekalla kerralla 25% äänistä ja menee toiselle kierrokselle. Miksi? Siksi, että demariäänestäjät, vasemmistoliiton äänestäjät vihreiden lisäksi, jotkut RKP:n äänestäjät äänestää Haavistoa ja esimerkiksi Jutta Urpilainen ei tule saamaan hyvää tulosta, vaikka hän on erinomainen tyyppi. No entäs tämä toinen blokki, tämä porvarinen blokki?
Alex Stubb on maltillisempi kuin Jussi Halla-aho. Hän on kokeneempi ja poliittisesti varmasti osaavampi kuin Mika Aaltola. Ja hän on karismaattisempi ja kovempi kampanjoija kuin Olli Rehn. Lopputulos tästä on se, että täältä porvariblogista Alex menee toiselle kierrokselle ja siellä Alex voittaa, muut koittaa. Näin ajattelen nyt, mutta vielä on monta kuukautta ja tulen esittämään vielä monta arviota ja arvausta presidentin vaaleista. Nämä ajatukset tällä kertaa. Moikka, palataan taas asioihin.